god of destruction. Blood will shield these lies by the dozen. Samurai cone, fine-tuned with frugality. My sword sings death, cut them down with brutality. Battlefield my home with every stone that I'm stepping on. A single swing eviscerates entire unit echelons. Cleave to the left, quarter moon to the right. Leaving the dead for the few left to fight. Exhumed to their burials, pyres and crypts. Assuming they don't burn and the fire repeats. Strike down on the shoulder, slice, pivot and slash. Spider-Man. Mä voin ottaa tänne sitä kulmasta. Juu, sitä minä ostan. Rikuista. Mä otan tän täältä. Mitäs siellä? Painoin V-nappia. Älä pistit sen hengiltä. Joo, vanhasta tottumuksesta. Joo, mäkin tästä. Ihan vaan tottunut. Niin, oliko se... Olisit sä tota... mennä steltillä vai? Kyllä me steltillä mennään, mutta kyllä mä voin täällä tökkiä nää hengiltä myöskin, jos haluatte. Nyt on muuten priisti sitten yhteydessä näihin taas telepaattisesti. Aha. Sitten meidän hoitaa se, hoitaa se. Hoitaa joo. Kokeillaanpas tällä. Ei vittu. Huomaatko niinku jos nokkaa vai tappaa? Kokeilen nokata. Katsotaan. Mä nokkaan tän tulimiehen täältä. Joo, tossa näkyy itse. Okei, nokkaamista se ei huomaa. Okay, niin haluatteko sitten niinku mieluummin nokata kun tappaa? Katsotaan vaan. Omi silleen. Ainakin näin ehkä yhteydessä tuohon. Niin, koska sitten voi jälkikäteen käydä tökkimässä ne hengiltä, jos haluaa. Niin. Juu, ei mitään, nokataan vaan. On tullut alkaa hetken. Muistakaa, täällä oli se yhdet piirustukset sitten. Ne on varmaan eri paikassa kuin missä ne on normaalisti vai? Oletteko menee yhdet sitä? Täällä on yhdet piirustukset. Löysin. Tää löydän. Oletteko me näitä piirustuksia täällä? Kyllä mulla on mielestä joo, otettiin. Kyllä, kyllä. Mä annan tän priistin hengiltä. Tai... Joo, mielellä.
kaikki hyvin, kaikki. Älkää mulle tulkki hyvin. Someone's vital flame is being extinguished. Täällä on muuten tota kunha patsas täällä. Täällä jossain alhaalla. Miss? Täällä päällä. Ah, hetki. Hotin pankki. Tän pommi peten täältä hoitella. Jes, ne pitäis päästä sitten. Tosta. Kaikkiin paikkoihin ne hukkailee näitä. Mm. Takana. Se on poikinen nyt. Tää kyllä eskaloitu. I mean that really got out of hand fast. Boy, that escalated quickly. Siinä oli kaikki. Helppo. Helppoa kuin hullu huijaaminen. Täällä on vielä pari ylhäällä. Tuli sitten just lähti tänne. Miten se taas? Molemmat tyrmää samaan aikaan. Aikamoista. Joku syötiin. No, tää oli ihan ok tehtävä. Smoothisti menee.
Tehdään katanalla smoothieta. Mä tykkään sitä savukranaatista nyt enemmän kuin noista kärryistä, jotka antaa vähän taistelua. Bonbonaria. Mitä sä nyt käytit? Mulla oli noita kärryjä, jotka antaa taistelubonaria, mutta ne pitäisi vetää siinä vaiheessa, jos miekalla alkaa osumaan. Ja stelttinä jotenkin niin noiden tainnutettujen niin tappaminen on vaan niin paljon helpompaa. Joo. No niin, tranquilizer needle. Tää ois kyllä aika kova. Eli kunai oli hyvä. Kunai on se joo, se tappaa aika, tai tekee paljon damakea. Mut tranquilizer needle, pitäisikö sitä käyttää? Mä oon tykännyt siitä. Voin nokata tuota etäältä. Kokeillaanpas. Ahaa, niinpä. It does not work on strong enemies. Aha. Tähän se tarkoittaa. Onko ne niitä semmosia hulluja tappeleita, joilla niitä ihme AOE-hyökkäyksiä? Niin, ei toimi niin kuin läheskään muuta kuin ehkä puolet ajasta. Joo. Yksi vielä vai? Joo, toki. Noin. Mikä toi oli? Oi, kattokaapas tätä. Vedätte Shadow, mikä toi liiviä sitten hyökkäyksen. Katos. Näinhän se pitäisikin tehdä. Tehdään se tai extra damagea sitten. Niin. No sekin voi tässä pelissä tehdä sillä, että tekee pidempiä missioita, vähemmän niitä, ja sitten aina pyrkii tekemään, että se on uudessa ympäristössä. Se olisi ihan jees. Se olisi kyllä ollut ihan parempi verrattuna tähän, että kierrättää näitä samoja. Onks tää uusi mappi? Tää taitaa olla eri kulmassa. Eri paikassa. Eri kulmassa. Joko uusi tai sitten eri paikasta maalla. Riisti on taas siellä varoilla. Nukutetaan. Eli 6 priistiä pitäisi pistää hengeltä. Se. Joo. Tuolla on semmosella aika holli paikka tuolla. Joo. Mä voin tehdä siihen semmosen Flippenin spesiaalin kyllä. Flippenin spesiaali kuulostaa ihan hyvältä. Okei. Mä teen nyt.
Mä tein nyt Henksin spesiaalin tohon alempaan. Jep. Mikä se on Ramin spesiaali? Se, että meistä meräis sieltä tän jälkeen niinku... päänsärky. Ramin spessussa ei tapeta. Ei, sinne vaan nöyrytetään ja aiheutetaan päänsärky. Jes, nyt saadaan toi budhapatsas tuolta. Nice. Kuka vas tänne? Näillä popeilla on noita essentialoreja näköjään. Siihen. Siitä vaan ikkunasta sisään. Toi ikkuna. Ai tosta? Mulla taas näytetään kolseja, mä en tiedä tän pelempää tehdä. Pappeja tappoja, niitä etsiä tota essentialoreja. Okay. Yksi kappale. Neljä pappia pitäis. Täällä on yksi. Pappi on paskana. Nice. Nää pitää poimia mukaan sitten nää siniset jutut. Oho, mä vähän se juoksi. Joo. Mennäpäs näkyvät. Jaa! Mihin seuraavaksi? Se on massi. Tätä me tultiin sisään, mutta... kolme pappia pitäis vielä löytää. Ja oret ottaa niiltä mukaan. No niin, nyt tarvii vaan kolme pappia pistää hengiltä. Joo. Uuttakaa jos näette.
on täällä linnassa. Mä veikkaan, että se on tätä portaita ylös. Vasemmalla on täällä yksi. Toinen tulee typpenin luokse. Tää juokstrami. Tiedän. Tami ei paljon stiltistä väliin. Kahden nähtävä. Kahden nähtävä. Nice. Toi vaan menee. Mikä ihme niillä? Mikä ihme stentti? Mutta semmoista jaksaa. Sori. Ihan hyvä. Tyydyttävää surmata tommosen niinku pahvisen ikkunan tai seinän läpi. Joo, tämähän on japanilaisissa ninja-elokuvissa se juttu just, että joo. Hyvin klisee itse asiassa. Ootteko japanilaisia katsellu ikinä? En oo hirveästi. Joskus katoin ja joo. Aika. Kaikkien Fortnitein pelaajien pitäisi katsoa tällä niinku Battle Royale. Oon mä sen nähdin, joo. Joo, se joo. Eiks niitä on useampi? On niitä kai ainakin. On niitä kaksi, joo. Se oli... Siinä oli aika... Synkronoitu knockout. Siinä alhaalla viimeinen. Siinä alhaalla on priest. Noin. Muistaa vaan näiltä ottaa ne siniset kivet mukaan. Sieltä pääsee itse asiassa tosta läheltä pois. Tason toimintaa. Tulee sitä XP-täkin enemmän nyt näissä missioneissa. Joo, ihan selkeästi. Joo.